Hyvää huomenta, vai voiko sanoa jo päivää tässä vaiheessa, niin kaikille. Ja mä oon tosiaan Sippolan Petra ja toimin johtamisen yliopettajana tuolla Satakunnan ammattikorkeakoulussa. Ja oli ihan kiva nähdä tuttuja naamoja ja tuttuja nimiä siellä osallistujajoukossa. Mä jaan täällä vähän tätä materiaalia ensin, niin päästään sitten matkaan tässä. Eli kerro vähän enemmän ja tarkemmin näistä hankkeen tulevista valmennuksista, jotka on suunniteltu tuohon ajankohtaan nyt sitten keväälle 2025. Ja tässä tietysti yhteistyössä nämä samat 3 korkeakoulua, eli meidän satakuntalaisten lisäksi Seinäjoki ja sitten Sentria Keski-Pohjanmaalta. Ja tosiaan useammalla tämmöisellä koulutuspaketilla ja valmennuksella ollaan matkassa ja aloitellaan tuossa tammikuun loppupuolella ja näissä valmennuksissa on aina sisältönä se, että näistä eri aiheista sitten alustetaan 20-40 minuuttia. Saadaan vähän alustusta ja asiaa sinne keskusteluihin ja sitten jatketaan yhdessä tämmöistä yhteiskehittämistä ja tähän avuksi on myöskin tulossa tämmöinen pienimuotoinen opaskirjainen, jossa sitten voi myöskin itsenäisestikin tätä prosessia viedä läpi. Siellä valmennusaiheina on tietysti ihan perustietoa innovaatioista ja näkökulmanahan tässä on tietysti PK-yritykset ja myöskin kohderyhmänä vahvasti ne PK-yrittäjät. Sitten käydään läpi tätä kilpailijoiden ja markkinoiden ymmärtämistä, mistä tuossa Salla sanoikin, että välttämättä ei ole ollut aikaa ja resursseja näitä hirveästi selvittää, niin se on sitten tuon helmikuun valmennuksen vuoro. Ja sitten mennään tuotteistamiseen ja asiakaslähtöisyyteen maaliskuun puolella ja prosessin hallintaa myöskin maaliskuun puolella. Ja lopuksi meillä on sitten asiaa jatkuvasta oppimisesta ja verkoston luomisesta. Näille valmennukselle luodaan myöskin tämmöinen, tai oikeastaan koko hankkeelle, niin verkkosivut, josta sitten nämä valmennukset tulee myöskin tallenteina löytymään ja muuta lisämateriaalia. Että siellä on muun muassa yrittäjien haastatteluita tulossa myöskin lisämateriaaliksi ja sitten erillistietoa tästä rahoituksen hakemisesta. Että tällaisella paketilla ollaan sitten keväällä matkassa ja varmasti tässä lähiaikoina myöskin ilmoittautumistietoja ja muita sitten niin ruvetaan ottamaan vastaan. Eli kannattaa olla kuulolla tämän hankkeen puitteissa sitten, että varmasti useassa kanavassa näistä ilmoitellaan. Mutta mielelläni vastaan myöskin näihin kysymyksiin, jos teillä nousee tästä valmennuskokonaisuudesta nyt sitten jotakin ajatuksia tai kysymyksiä.